Lopes kakkosena, Premaa kolmantena, sitten Pantano. Oho, no joo joo. Tää on nurmikollinen. Joo, ja pito enää sen jälkeen, että sen verran tulee kuitenkin sitä likaa, että... Negro, jolla on lähtenyt etukatetosta ja myöskin tuo nousukooni, tuo nokkaosa, niin on katkennut. Kaiken näköistä on ehtinyt tapahtua. Se taas lähtee ensimmäisessä kaarteessa itse asiassa irti. Yöstä autostaan lensi. Joo, kyllä. Mä luulen, että se oli juuri siinä.